Tauno, koira ja vesirata. Aurinkoisina päivinä Tauno lepäili mielellään kesämökillään rannalla. Eräänä päivänä Taunon loikoillessa tuolissaan näkyviin tuli pieni höyrylaiva. Se kuului vesirottien kuljetusyhtiölle. Kaukoputki. Kyllä, rotta, kapteeni. Juuri mitä hainkin. Hard to starboard. Kotyr puuriin. Oh, come on, vauhtia nyt, mitäs sä vielä odottelet? Kyllä, herra kapteeni. Bring your head round. Kaus, steady as she goes. Nyt hiljaa eteenpäin. Steady as she goes. Hiljaa, hiljaa. Ja sitten... Stop! Koneet seis! Senkin mämmikoura. The rats came ashore. Rotat rantautuivat. Haluaisimme mielellämme ostaa teidän talonne, sir. Se on nätti talo ja juuri sopivalla paikalla, jotta voimme perustaa siihen pääkonttorimme. Tauno avasi toisen silmänsä. Maksamme siitä 20 penniä. Sekin on jo hyvä hinta. En minä myy, minä viihdyn täällä. Tauno sanoi. Vai sillä lailla? Vastasi kapteeni. No, 30 penniä. Ei tule kauppoja. Sanoi Tauno ja kävi uudestaan makuulle. Olkoon menneeksi 40 penniä. Kiinni veti. Mutta vain sillä ehdolla, että tarjoatte minulle kyydin laivassanne. No jos yhden reissun. Asia on sovittu. Tauno ja Rotta puristivat tassua ja rahat vaihtoivat omistajaa. Lähdetään sitten sille ajelulle. Tauno sanoi ja meni mökkiinsä. It's a deal. Sovittu, sanoi perämies. Tarvitsen reissullani muutamia tavaroita. Kas niin, eiköhän tämä riitä. Off you go now. Sitten mentiin. Taunon tavarat lastattiin laivaan. Tauno alkoi järjestellä tavaroitaan kannelle. Mitä sinä oikein kuvittelet tekeväsi? Kapteeni kysyi heti, kun oli selvinnyt hämmästyksestään. Miten niin? Minähän vain valmistaudun veneretkelle. Lasku siltä sisään ja köydet irti, perämies huusi. Kuinka kauan sillä ajalla pitäisi olla? Kysyi kapteeni. Eiköhän siinä loppukesä mene. Nythän minulla ei ole muutakaan asuinpaikkaa. Mutta meidän pitää tehdä töitäkin. Tauno vain virnisti. No hyvä on. Maksan teille 20 penniä tuosta kesämökistä. Mutta mehän maksoimme siitä 40 penniä. Aivan, mutta sanoitte myös, että 20kin on jo paljon. Siihen Rotilla ei ollut oikein vastaankaan sanomista, joten Tauno antoi heille 20 penniä ja astui maihin. Rotat purkivat Taunon tavarat laivasta pikavauhtia. Sitten laiva höyrysi tiehensä. Olipa hyvä, että muuttivat mielensä. Minä kun inhoan laivoja.